Good morning. It's Thursday. Time for a field trip. No niin, se olisi sitten sunnuntai. Eikä katsoa, että mitä tällä viikolla on tapahtunut. Maanantai meni vielä vähän sairastellessa, en käynyt koulussa. Ystävänpäivä tiistai. Siinä oli aamulla muutama luento, iltapäivän luento vielä odottaa, että se joskus alkaa, että se ei ole vieläkään pyörähtänyt käyntiin. Keskiviikkona päästiin drinkkikurssilla vihdoin tekemään drinkkejä. Se oli siistiä. Pyöritettiin muutamia tämmösiä perusdrinkkejä, harjoiteltiin noita tekotapoja ja tälleen. Ja sitten torstai oli varmastikin viikon kohokohta, kun lähdettiin paikallisen restonomiporukan kanssa luokkaretkelle. Ja luokkaretkihän lähti silleen, että lähdettiin aamulla koululla bussilla. Ajettiin noin tunti, vähän reilu, ja päädyttiin sitten tämmöiselle vuohifarmille. Päästiin hengailemaan sinne vuohien kanssa, ja niitä oli paljon, ja ne oli hassuja, ja ne käyttäytyi hassusti. Saatiin maistella tuoretta vuohenjuustoa. Kuultiin vähän, miten vuohia kasvatetaan ja näin poispäin. Tosi mielenkiintoinen. Sen jälkeen ajettiin, siinä lähellä oli ravintola, mikä on saanut maininnan Michelin oppaasta, ja siellä sitten sienirisottoa ja fish and chipsiä. Oli tosi hyvää. Sen jälkeen ajettiin taas joku tunti. Ajettiin hienon rantakallion ohi, ja päädyttiin sitten lopulta savustamolle, jota pyörittää semmoinen ruotsalainen pariskunta. Ne tekee siellä savustettua lohta, kylmäsavu ja lämminsavulohta. Jälleen todella mielenkiintoista katsoa, että miten tämmöisellä asialla kuin savulohi, joka mulla ainakin on aika semmoinen niin kuin perusjuttu, niin miten sillä tavallaan niin kuin päästään pitkälle, kun se viedään ulkomaille, että ne on niin kuin tarjoillut sitä lohtaan ihan niin kuin kuninkaallisille asti. Sen jälkeen sitten vielä toinen ravintola, myöskin Michelin oppaassa maininnan saanut ravintola. Siellä meillä oli semmoinen tasting menu, ja se ravintolaomistaja ja tämä pääkokki sitten selitti meille kaikki niistä ruuista, mitä me syötiin, ja ehkä päällimmäisenä siitä mieleen jäi se, että kun hän painotti sitä, että hän pyrkii siihen, että raaka-aineista käytetään kaikki mahdollinen, mitä pystyy. Eli esimerkiksi vihanneksista, kun jää perkujähteitä, ei ne heitetään suoraan niin kuin kasvisliemipataan, että mitään ei pitäisi mennä hukkaan. Oli tosi hyvää ja tosi maukasta ja silleen. Ja sitten siinä sitten reilu tunti taas kotioon, ja se oli sitten sellainen. Perjantaina oli syntymäpäivät, mutta en oikeastaan tehnyt mitään erikoista. Lähinnä istuin kotona ja rentouduin. Ei siinä sen ihmeellisempää. Ja sitten viikonloppu onkin nyt mennyt tälleen sitten vähän tässä kouluhommia tehdessä. Ehkä isompana ongelmana taas vaihteeksi se, että kun ei tunnu siltä, että saisi mitään aikaiseksi. Että menee paljon aikaa siihen, että härvää ja säätää ja tälleen. Että koittaa nyt sitten taas tässä sunnuntai-iltana sitten saada asioita viimein tinkaa aikaiseksi. Että on sitten valmiina taas seuraavaan kouluviikkoon. Että näin. And the same in Finnish.
We traveled, there was goats. Very delicious. Nom nom.